Kiitos Riikka. Yleensä mä puhutan tuota niin Riikka Purraa, arvoisa puheenjohtaja, joka päivä tuolla hallintovaliokunnassa, kun istutaan ajamassa teidän asioita ja katsomassa sitä, että meidän poliisi, tulli, rajavartiolaitos, ulkomaalaisasiat, sisäinen suojelu ynnä muu pysyy kunnossa. Muutama sana tästä tämänhetkisestä valtion politiikasta. Mehän nähdään siellä lähestulkoon joka päivä tällaista vihervasemmistolaista ideologiaa, joka ajaa tämän maan teollisuuden ja elinkeinoja alas. Meillä Keski-Pohjanmaalla ja täällä Jokilaaksoissa on muutama elinkeino, jonka voin tässä kaupungissakin ottaa esiin. Eli siellä on turvetuotanto, meidän energiavarmuuden ja energiahuoltovarmuuden kivijalka, jota nyt sitten ideologisista syistä ajetaan kylmän viileesti alas. Se johtaa siihen, että kun tämä energiaturve nosto lakkaa, niin myöskin kasvualustat, esimerkiksi vaikka Närpien tomaattiviljelijät ovat ongelmissa, koska eivät saa kasvualustaa tuotteilleen. Sama Ilomantsiin rakennettiin juuri uusi hiilikarbon tehdas, joka työllistää 200 henkeä, niin tällaisen turpeesta tulevan hiiliraaka-aineen saanti, sen kustannukset nousee ja sekin muuttuu aika ajan päästä kannattamattomaksi. Tämä on siis sitä vihreää ideologiaa, josta sinä maksat. Nyt korotetaan bensaveroja, nyt korotetaan kaikkia veroja, kyykytetään kansaa ja vain ja ainoastaan sen takia, että yksi ideologia voisi hyvin. Voin kertoa teille, rakkaat ystävät, että meillä on päästöjä, jotka ilman muuta täytyy kompensoida, mutta poliittiset henkilöt tällä hetkellä haluavat teidät maksumieheksi siihen kaikkeen. Te maksatte ja ostovoima laskee. Ja tämä on väärä suunta, nimittäin kerronpa teille salaisuuden. Meidän liikenteen päästöt pystytään yhdellä päätöksellä sormia napsauttamalla saamaan nollaksi. Varmaan moni ihmettelee, että mitä se Peltokangas horisee. Tämä on fakta. Nimittäin Suomessa on 4,2 miljoonaa hehtaaria luonnonvaraista suota, jota ei hyväksytä hiilinieluksi. Tämä on totuus. Euroopan unionin LULUCF-raportissa tämä ei ole hiilinielu, vaikka se on biologinen fakta, että se on. Tästä syystä meillä on liikenteen päästöjä. Tämä tästä lyhyesti. Vihreä ideologia tekee tuhojaan. Meidän teollisuuskaupunki Kokkola tulee sen myöskin huomaamaan. Kuljetusliikkeet ja kaikki tämä, se iskee sinne todella lujaa. Suomi on renkaiden päällä, se on kumipyörien päällä. Meillä ei ole varaa lähteä siihen kehitykseen, että sinne osuu bensakorotukset, dieselikorotukset ynnä muut. Tämä hallitus keskustan siunaamana tekee maailman vihreintä ideologiaa ja kuvittelee, että Suomen pieni 5-miljoonainen kansa pystyy pelastamaan maapallon ilmastoa. Täysin naurettavaa. Helsingin Hanasaaresta suljetaan kivihiilivoimala, kun samaan aikaan Kiinaan rakennetaan 210 kertaa isompaa voimalaa. Tämä on aivan sairasta politiikkaa. Tähän pitää saada stoppi. Riikka otti esiin kuntavaalit. Ne ovat erittäin tärkeät, nimittäin tänä päivänä tämä politiikka, kaikki politiikka, mitä tehdään valtion tasolla, vaikuttaa myöskin suoraan tänne kuntiin. Tässä kerrottiin edellä, että kuntataloudet ovat joka paikassa ravalla, ja miksi ne ovat? Se on pitkän ajan kehitys. Näissä kaupungeissa ja kunnissa on ollut sellaiset poliitikot tekemässä niitä päätöksiä, jotka eivät ole katsoneet pitkän aikajänteen parasta, teidän parasta. Siellä on tehty kaiken näköistä hurrumheitä, ja tässä on lopputulos. Olisiko joku muu tie? Kyllä on. Palataan siihen kuntavaalien yhteydessä. Minulta kysytään paljon, että miksi sinä Peltokangas puhut niin paljon maahanmuutosta. Kyllä, otin sen jälleen aiheeksi sen takia, koska se vaikuttaa tähän meidän rakkaaseen isänmaahan, tämän kulttuuriin, teidän turvallisuuteen, meidän veroeuroihin, meidän ostovoimaan, vanhusten palveluihin, aivan kaikkeen. Se vaikuttaa turvallisuuden tunteeseen, se vaikuttaa siihen, miten me voimme tässä maassa. Tämä maa, Suomi, te
perustuu kristillisiin arvoihin ja siihen, että suomalaiset ovat ahkera kansa, jotka osaavat itse tehdä päätöksensä. Meidän ei tarvitse ottaa neuvoja jostain Euroopan Brysselin herroilta, jotka siellä mutustelevat bratwurstia ja keksivät, että mitäs pahaa tänään keksittäisi suomalaisille. Yleensä kun Euroopan unionissa sanotaan, että nyt keksitään joku reilu uudistus, se tarkoittaa sitä, että se ei ainakaan meille ole reilu. Tällä hetkellä siellä suunnitellaan sellaista taakanjakomekanismia, se on reilun pelin henki, että Dublin sopimus sanotaan irti, tarkoittaa sitä, että tämän jälkeen Ruotsista tulee tänne porukkaa, että pölinä käy ja ihmetellään. Ohisalo, sisäministeri, haaveilee 80 000 uuden diskoläpsyttelijän Suomeen tuloa, ja se ei kuulosta hyvältä. Me emme tarvitse tänne elätettäväksi enempää porukkaa. Töihin tänne tuleva porukka on aivan erikseen, älkää sekoittako niitä. Tänä päivänä nimenomaan Euroopan unionissa tehdään muutoksia, joka tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Suomessa irakilaiset, niin heidän veljensä tai tuttavat tai joku, kun tulee Eurooppaan ja nähdään, että ahaa, siellä on Suomessa nyt sitten sukulaisia, niin heidät ohitaan Suomeen. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, esimerkkinä Irakiin Suomella ei ole palautussopimusta, eli kun henkilö tulee Suomeen, hän on täällä lopun elämänsä ja sinä et voi sille yhtään mitään. Jos hän ei mene töihin, sinä maksat hänen elämänsä. Onko tämä järkevää politiikkaa? Minun mielestäni ei. Henkilö, joka tulee tänne töihin, on erikseen. Muistakaa nämä. Me mennään sellaista tietä tänä päivänä Suomen kohdalla, että hyvältä ei näytä, mikäli poliittinen suuntaus ei muutu. Kuntavaalit on se paikka, missä te pystytte näpäyttämään tätä poliittista linjausta olan takaa. Näyttäkää silloin mielipiteenne. Lähtekää mukaan, te olette tervetulleita perussuomalaiseen puolueeseen ja kuntavaaliehdokkaaksi Kokkolaan. Me tarvitaan just sua. Kuntavaalit ja kuntapolitiikka, eikä politiikka muutoinkaan ole mitään ydinfysiikkaa. Pääsääntö on se, että sinä välität omasta alueestasi, niistä ihmisistä, jotka asuvat sillä alueella ja Suomesta, tästä yhteiskunnasta ja siitä, että tämä pysyy myöskin tuleville sukupolville sellaisena paikkana elää, että me voidaan olla ylpeitä ja sanoa, että lasten lapsetkin voivat hyvin tässä yhteiskunnassa. Meidän tulee säilyttää jotain, eikä vain katsoa vierestä, kun poliitikot rikkoo hyvän. Kerron hieman sote-uudistuksesta. Siitähän on puhuttu nyt kymmeniä vuosia. Se, miksi se ei ole onnistunut, johtuu ainoastaan yhdestä syystä. Ensinnäkin A. Lähdettiin rikkomaan sitä, mikä oli ehjää. Ainoastaan poliittisen ideologian takia. Muistakaapa 10 vuotta taaksepäin. Meillä oli aivan toimiva, hyvä terveydenhuoltosysteemi, eiks niin? Runko oli kunnossa, me saatiin palveluja joka ikisessä paikassa Suomessa. Tänä päivänä tilanne on toinen. Otetaan nyt vaikka Kaustinen. Ennen meillä oli oma ambulanssi. Tänä päivänä ei ole, mutta me maksamme satoja tuhansia enemmän siitä palvelusta, mitä meillä ei ole. Täysin sairasta politiikkaa tällainen kehitys. Suomalaisella pitää olla omien veroeurojensa mukaiset. Siis te maksatte veroja ja teidän pitää saada palveluja. Tämä on ainoa tehtävä yhteiskunnalla järjestää. Tällaiset uudistukset, mitä tämä hallitus tällä hetkellä ajaa, niin esimerkkinä keskustan maakuntauudistus, märkä uni, on se syy, minkä takia keskusta kumartaa kaikkeen vihreään hulluuteen, koska heillä on tämä yksi päämäärä. He myyvät takkinsa kaikessa saavuttaakseen sen yhden päämäärän, eli lisää byrokratiaa. Meillä on tällä hetkellä kunnanvaltuustot, kaupunginvaltuustot, sen jälkeen on eduskunta. Tähän väliin halutaan vielä maakuntahallinto. Omasta mielestäni siinä ei välttämättä ole ihan hirveästi järkeä. Hyvinhän se on toiminut näinkin. Peruspalvelut ja sosiaali- ja terveyspalvelut tulisi minun mielestäni järjestää siten, että katsotaan ensin, mikä toimii, siihen ei kosketa, katsotaan sitten, mikä ei toimi ja korjataan se. Tällä me päästäisiin sellaiseen lopputulokseen, että suomalaisilla olisi ne palvelut kunnossa. Tärkeintä kaikessa on se,
että kun me veroja kannamme ja maksamme itsemme kipeäksi, niin me voisimme todeta edes sen, että ne rahat menivät suomalaisen veronmaksajan ja Suomessa asuvan suomalaisen elämän hyvinvointiin. Ja siihen, että se ohjautuu teille eikä minnekään muulle. 1034 miljoonaa on siis vähän reilu miljardi, joka menee tänä päivänä kehitysapuun. Kyllä. Hoitajamitoitus olisi maksanut 700 miljoonaa. No hallitus valehteli teille, että hoitajamitoitus hoidettiin. Kyllä, se kirjattiin paperille, mutta sen päätökset ja rahoitus siirrettiin seuraavalle hallitukselle vuoteen 2023. Tämä on fakta. Kaikki muu on pölhöpopulismia. Se on kylmä totuus. Savanneille riittää miljardi, hoitajamitoitukseen ei riittänyt euroakaan. Pelkkä paperimerkintä. Näin paljon tämä hallitus välittää meidän vanhuksista ja niistä palveluista, mitä tänä päivänä siellä tarvittaisiin. Minä sain eilen viestin kansalaiselta, joka sanoi, Mauri, minun 95-vuotias Lotta äitini on kotona, hän haluaa asua kotona. Se on hienoa, mutta hänen luonaan käydään kerran viikossa. Rouva pysyy pystyssä rollaattorilla, hän saa pesupalvelu kerran viikossa. Onko tämä sinun Suomesi? Kyllä minä sanon, että tämän maan vanhukset ja ne, jotka tämän maan meille taisteli, ja se sukupolvi, joka sen jälkeen rakensi tämän maan meille, niin se pitää kunnossa. Poliitikolla ei ole mitään muuta tekemistä kuin ensisijaisesti katsoa, että ne ihmiset, joita meidän tulee aina katsoa ylöspäin, voivat hyvin tässä maassa. Tämän jälkeen me muut kyllä pärjäämme. Toisesta päästä lapsiperheiden arki. Syntyvyys Suomessa on niin pieni, että sehän on itse asiassa hälyttävää. En nyt rupea kehottamaan tässä hirveästi mihinkään, mutta sanoisin näin, että peruspalvelut pitää saada sellaiselle tolkulle, verotus ja perhepolitiikka, että perheet pystyy katsomaan tulevaisuuteen. Ei vaan niin, että tiedämme, mitä puolen vuoden sisällä tapahtuu, vaan niin, että me tiedämme tasan tarkkaan, mitä tapahtuu 10 vuoden päästä. Ennustettavuus puuttuu kaikesta, ja sitä tulee lisätä. Minä puhuisin tässä mielelläni teille vaikka koko päivän, mutta koska täällä olisi kiva käydä keskustelemassa teidän kanssa myöskin kasvotusten, ja Timollakin on vielä asiaa, niin lopetan lyhyen kommenttiin. Me tarvitsemme sinua kuntavaaleissa, älä epäröi, tule mukaan, tuolta jäsenanomus käteen, nimi siihen, kylmän viileesti, ja tervetuloa Suomen suurimpaan puolueeseen. Isänmaallisen politiikan pariin. Kiitos kaikille.